Jos sä hyppäät tuon junan alle, niin sen jälkeen kaikki on mennyttä. Se on tarkoituskin. Jätä mut rauhaa. Irti musta! Mä en jumalauta kato sivusta, kun joku tekee itsemurhaa. Sun aikas ei oo vielä. Mitä säkin muka tiedät? Kyllä mä kuule tiedän ihan tarpeeksi. Itsemurha, se ei ole mikään ratkaisu. Aina löytyy vaihtoehto. Tää nyt vaan on tällaista. Joskus menee hyvin, joskus huonommin. Kyllä meidän tarvitsee antaa elämällä vielä mahdollisuus. Vai mitä?